Tervetuloa katsomaan verkkoasiakirja.com-palvelun johdatusta testamentin laatimiseen ja siinä huomioitaviin asioihin. Testamentti on asiakirja, jolla henkilö voi antaa määräyksiä siitä, miten hänen omaisuutensa on jaettava hänen kuolemansa jälkeen. Testamentti onkin ainoa keino antaa sitovia määräyksiä asiassa. Testamentti on tehtävä muodoltaan ja sisällöltään laissa säädetyllä tavalla, jotta se olisi pätevä. Esimerkiksi allekirjoittamaton tai vailla päiväystä oleva testamentti on pätemätön. Testamentin tekijän on oltava myös täydessä ymmärryksessä testamenttia tehdessään. Mikäli testamentin tekee esimerkiksi lievää dementiaa sairastava henkilö, on järkevää hankkia lääkärin lausunto tekijän oikeustoimikelpoisuudesta testamentin teon suhteen. Testamentilla voidaan antaa määräyksiä sen tekijän koko omaisuudesta tai tietystä omaisuudesta. Lisäksi testamentissa voidaan määrätä erikseen omistusoikeudesta ja esimerkiksi sitä rajoittavasta hallintaoikeudesta. Mikäli tekijä haluaa muuttaa testamenttia, se on aina mahdollista niin kauan kuin tekijä ymmärtää asian merkityksen. Jo tehty testamentti voidaan korvata uudella tai peruuttaa se hävittämällä. Kaksi ihmistä, esimerkiksi puolisot tai sisarukset, voivat tehdä testamentin myös yhdessä. Tätä kutsutaan keskinäiseksi testamentiksi. Usein keskinäisellä testamentilla määrätään, että ensiksi kuolleen puolison jälkeen hänen omaisuutensa siirtyy joko omistus- tai hallintaoikeudella elon jääneelle puolisolle. Tämän lisäksi keskinäisessä testamentissa määrätään usein, kenelle omaisuus on menevä sen jälkeen, kun toinenkin testamentin tekijöistä on kuollut. Testamentin tekijän valta määrätä jäämistöstään ei kuitenkaan ole rajaton. Rintaperillisellä eli perittävän lapsella tai tämän jälkeläisellä on oikeus lakiosaan. Lakiosalla tarkoitetaan siis laissa säädettyä osuutta, jota perillinen voi vaatia testamentin tekijän tahdosta riippumatta. Lakiosan suuruus on puolet perittävän omaisuudesta. Jos rintaperillisiä on 1, hänen lakiosansa on puolet. Jos rintaperillisiä on 2, kummankin lakiosa on 1/4. Puolta vastaavasta omaisuudestaan testamentin tekijä voi siis määrätä vapaasti rintaperillisten määrästä riippumatta. Testamenttiin on tavallista liittää toivomus rintaperillisille, etteivät nämä vaadi lakiosaansa, mutta tällainen toivomus ei sido rintaperillisiä. Usein keskinäiseen testamenttiin liitetään ehto, josta aiheutuu lakiosavaatimuksen taloudellinen kannattamattomuus. Poikkeuksellisesti voidaan perinnöttömäksi tehdä sellainen rintaperillinen, joka on rikoksella tai epäsiveellisellä elämällä testamentin tekijää syvästi loukannut. Perusteiden tulee olla yksilöidyt ja toteen näytettävissä. Esimerkiksi lapselle määrättyä lähestymiskieltoa testamentin tekijää tai tämän läheistä kohtaan voidaan pitää riittävänä näyttönä asiassa. Testamentissa on yksilöityä perinnöttömäksi tekemisen perusteet. Mikäli testamentilla tehdään lapsi perinnöttömäksi, tulevat tämän lapset perinnöttömäksi tehdyn sijaan. Perinnöttömäksi tekeminen ulottaa vaikutuksensa näin ollen vain yhteen henkilön kerrallaan, ei tämän koko sukuhaaraan. On tärkeää huomata, että perinnöttömäksi tekemisen pätevyys edellyttää hyvin painavia perusteita. Mikäli testamentin tarkoituksesta ilmenee epäselvyyksiä, joudutaan sitä tulkitsemaan tehtävään määrätyn pesänjakajan tai tuomioistuimen toimesta. Tällöin pyritään selvittämään tekijän tahto testamenttia tehtäessä mahdollisimman tarkasti. Testamentin sanamuoto on tärkein tulkinnan kohde. Siksi testamentti tulisi laatia siten, ettei sen sanamuoto ole monitulkintainen, vaan selkeä ja yksiselitteinen tahdonilmaisu. Testamentti on hyödyllinen erityisesti uusperheiden, avoliittojen ja lapsettomien liittojen tilanteissa, sillä perintö saattaa muuten mennä täysin muille tahoille kuin perittävän tahto olisi ollut. Lapsettoman avioparin kohdalla aviopuoliso perii puolisonsa. Kun jälkimmäinen puoliso kuolee, suoritetaan avioparin välillä ositus ja omaisuus periytyy sen jälkeen kummankin omille sukuhaaroille, eli tässä vanhemmille ja heiltä alaspäin. Avopuoliso ei peri. Mikäli avopari haluaa turvata toistensa asemaa, on testamentin tekeminen tarpeellista. Uusperheissä tulee olla tietoinen siitä, että molempien puolisoiden lapset perivät vanhempansa. Mikäli toisella puolisolla on useampi lapsi ja omaisuuden halutaan menevän tasan kaikille lapsille, tulee tämä toteuttaa testamentilla. Testamentin voit nykyisin tilata myös verkkopalveluna. Tämä onnistuu edullisesti ja helposti esimerkiksi verkkoasiakirja.com-palvelun kautta. Sivuston yläosasta löytyvistä riippuvalikoista pääset testamenttisivuun perintö- ja lahjakohdasta.
Tältä sivulta löydät perustietoja testamentista ja sen sisällöstä. Mikäli haluat keskinäisen testamentin, klikkaa painiketta, jossa lukee Tilaa keskinäinen testamentti. Tästä päästään aloittamaan lomakkeen täyttäminen. Mikäli lomaketta täytettäessä ilmenee kysyttävää, voit aina soittaa 050 321 8670. Ensimmäiseksi sinun tulee täyttää tilaajan tiedot. Nimi, sähköposti, osoite ja puhelinnumero. Tämän jälkeen kysytään testamentin tekijän tietoja. Mikäli tekijä on sama kuin tilaaja, ei nimi- ja osoitetietoja tarvitse täyttää uudelleen. Riittää, kun lisäät henkilötunnuksesi. Toisen testamentin tekijän kohdalta tulee täyttää nimi, henkilötunnus ja kotikunta. Siirrytään testamentin sisältöön. Tässä esimerkissä testamentin tekijät ovat aviopuolisoita, joista kumpikaan ei ole tehnyt aiemmin testamenttia. Seuraavaksi päätetään, mistä testamentilla määrätään. Tässä aviopuolisot haluavat, että ensiksi kuolleen jälkeen leski saa omistusoikeuden koko omaisuuteen. Seuraavaksi valitaan, toivotaanko rintaperillisiltä, etteivät he vaadi lakiosaansa. Liitämme tyypillisesti testamenttiin myös ehdon, joka tekee lakiosavaatimuksen esittämisestä kannattamatonta. Seuraavaksi kysytään testamentin toissijaisten saajien tietoja. Esimerkkitapauksessa pariskunnalla on yksi yhteinen lapsi, joka merkitään toissijaiseksi saajaksi. Testamentilla voidaan lisäksi määrätä, ettei sen saajan aviopuolisolla ole oikeutta testamentilla saatuun omaisuuteen. Näin vanhemmat tekevät tavallaan avioehdon tyttärensä puolesta, tosin koskien vain heiltä perittyä omaisuutta. Seuraavaksi kysytään jaettavaa omaisuutta ja sitä, kenelle se on menevä. Tämä koskee siis toissijaista määräystä, eli tapausta, jossa molemmat aviopuolisoista ovat jo kuolleet. Esimerkissä aviopuolisot haluavat, että heidän koko omaisuutensa siirtyy lopulta heidän tyttärelleen. Kahden esteettömän todistajan on allekirjoitettava testamentti. Todistajat eivät saa olla esimerkiksi sukua testamentin tekijöille tai edunsaajille. Testamentin tekijä voi määrätä toimeenpanijan testamentilleen. Tämä on vapaaehtoinen keino varmistua siitä, että testamentin tekijän tahto toteutuu. Parhaat ajat yhteydenotolle kohdassa voit ilmoittaa, milloin toivot, että otamme sinun yhteyttä. Täytettyäsi lomakkeen sinun tulee vielä lukea sopimusehdot huolella läpi. Hyväksyttyäsi sopimusehdot paina tilaa nappia. Vastaanotettuamme tilauksen soitamme sinulle muutaman päivän kuluessa. Puhelussa käymme kanssasi läpi asiakirjan sisällön ja tarkoituksen. Puhelun jälkeen toimitamme asiakkaalle valmiin asiakirjan joko postitse tai sähköpostitse. Kiitos mielenkiinnosta.